IPR. Vittu Snorlax. Herää vaan syömään. Niitä mitä reaktiota? Aina se nukkuu. Sano nyt hit jotain helvetin kehittävää tähän vaiheeseen. Moro! Päivää. Oletko koittanut käynnistää koneen uudestaan? 2 kertaa. Hiitti. Kompapeliä, no mitä vittu? Sano nyt tähän jotain helvetin kehittävää. Vituttaako? Niin, tuuttaa vitusti. Toimii noin. Mulla on hyvä mieli, kun sua vituttaa. Snorlax.